No niin, Mubeks tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa olisi aiheena puinti ja me mennään nyt sitten puimaan näiden kärryjen kerran tuonne meidän kotopellolle. Ja kyllä tässä on tarkoitus ihan niinku puida itse tällä videolla, mutta mennään nyt kärryillä sinne tai kärryjen kerran. Sitten rasvapressi akkutoiminen on tuossa ja ihan tässä kotopellolla. Ja puidaan, me ei olla kertaakaan vielä muuten tuohon Scaniahan puitu, mutta sillä on vähän testattu kipata, niin saa kipattua kummallekin kuivaajalle kyllä. Tässä on peränylitystäkin yllättävän paljon. Siinä pitää vaan peräpää laskea ja nostaa etupää, koska kummatkin kuivaajat on, ne on niinku mäki tavallaan, siis silleen niinku mäki ylöspäin, niin sitten saa sitä autoa sit enemmän niinku vaaterihin käytännössä. Niin me ollaan tätä kotopeltoa nyt tuossa puitu tota. Tuo nyt on yli tuosta ladon kohdasta tuonne päin, perälle päin, niin se puitiin tuossa eilen iltana. Ja nyt siellä on 27 astetta lämmintä, siellä on oikein kunnon kesäkelit. Nyt on tiistai, en nyt muista monesko päivä, mutta luultavasti keskiviikkona mä tämän editoin ja en tiedä koska tulee julki. Tässä voi mennä muutama päivä, ellei enemmänkin, että siinä on tietty aika, siinä menee aikaa kun editoi ja näin päin pois. Sen semmoista, mutta mitäs tuosta nyt, anteeksi puhelin, vaihdetaan tuosta vähän isompaa, sieltä lyö vähän lyö mustaa tuolla pellin altakin jo, että on tosiaan näissä reaktoreissa tehoja sen verran, että kun nämähän oli penkityksessä, niin jotenkin melkein neuvottiin, että melkein vähän liikaakin, että näihin koneisiin, että kuinka nämä kestää, että vaikka siis tällä hetkellä näihin ei ole tehty muuta kuin pistetty 042 special kärjet, että on tai special kärjet, siis suuttimet, jossa on noin special kärjet Akan dieselin, niin näissä on kummaskin koneessa samat suuttimet, ja ne oli alun perinkin, niitä oli samat suuttimet, mutta nyt on niinku ei-vakiot. Niin kummasti tuli tehoja lisää, ja kyllä tosiaan Kyllä pölisöö. Nyt tuntuu, että se kamera on vinossa. En tiedä se. Ja se kuinka vinossa. Ja ei siinä. Puimuri on tuolla. Me siitä rasvataan ainakin terän nipat, tyhjennysruuvin, sitten tuon kelan, puintikelan. Ne on ainakin tärkeä. Tämäkään ei ole mikään tasaisempi. Tässä tulee varmaan niin kuin käytännössä paras kohta on abottiara. No siis paras kohtahan on aina tässä notkon kohdalla, koska siis notkot ainakin mitä täällä on, niin nehän on niin kuin, niissä on ollut joskus ennen vanhaa joku joki mennyt. Niissä on jotenkin se maasto semmonen. Se oli semmoisen pahvipussi näköjään. Semmonen lisä. Jos se olisi ollut muovia, niin mä olisin ottanut. Se oli semmoinen pahvipussi. Mihin on ollut näitä, miten on nykyään starttilan tai tommoista, mutta piensiemen timoteita ja sun muuta. Ja niin joo. No iske jättää varmaan sitten tuonne toisaalle kärryä. Ai, kun mä jätän tämän koko raptorin tänne. Ai. Iskään näköjään tänne tuon aamusta. Tuon kärrin, tänne kärryn, joku sanoo kärriksi, niin sen takia mä sanon kärri, kun mulle jää päälle aina ne mitä muut sanoo, niin muhun on tuo tarttupa tauti, tuo murrekki on semmonen tarttupa. Mikähän tää jätettiässä voi olla aika hyvin täällä keskellä kuitenkin, kun ihan pistäis poikki, se voisi olla tässä. Ja se voi olla, että ajetaan rinnalta, kun mä laitan vaihteet valmiiksi. Yleensä kun ajaa rinnalta, niin M-puolen kakkonen. Se on aika hyvä. Me voidaan jättää tämä tähän ja mennään tuonne Sampon kimppuun, niin joo. Ja nyt mulla pitäisi olla, jos ne kuulokkeet on oikein päin, niin jos mulla kuuluu vasemmalta jotain, niin te kuulette vasemmalta jotain. Jos kuuluu oikealta jotain, te kuulette oikealta. Että on silleen, mun mielestä tää systeemi, mikrofonisetuppi, mikä mulla on, tää sopii tosi hyvin just tämmöseen in real life videoon. Te kuulette samaa mitä mä kuulen. Te about saman näette mitä mä näen.
Niin siinä on totta kai näitä vääristymisiä. Niin näitä piti, näitä renkaan kun näitä näitä nippoja täältä rasvailla kanssa. Mä sain noita rasvoja johonkin tuonne ylähtöön, mutta mistä nyt paljon on, mutta täällähän on tämä taulukkokin virallinen, mistä noita voi lunttaa tarvittaessa. Ja nää on kyllä hyvä säilyttää ja näin voi ottaa vaikka kuvan, mutta tarvittaessa voi tulla ihan katsomaan sieltä. Tästä tarvinnut muistia tästä. Havainta. Kohlimmilla ja siellä homma pitää olla aivan ok. Eilen siinä tuli katsottua. Pitää nyt muistaa, että noille remmeille ja noihin pyöriin oikein menisi, että ne on semmosia, että tuolla kopissa, en tiedä pesenkö mä oikein aineella, mutta joku luutu jollain, eli siis jos joku ei tiedä mikä luutu, niin joku liina, niin semmottiin sillä voisi vaan ihan kuivana sen puhdistaa. Se sitten jos se jää märjäksikin, niin siihen tarttuu niin kovaa. Sikään on hyvä. Sitten mä otin, joo onhan täällä tuo. Viime vuodelta tuo on muuten mun objektiivista kameran tuo. Tulikin mieleen mun tässä kamerakin tuosta. No, se on nyt siinä. Lisä akkua. Juomaa. Handsfree sitten kun ei kameraa ole käytössä. Oliko tässä tupakin sytytintä, että mä saisin tän Bluetooth hands free. Eikö tässä ole? Eipä ole tupakin sytytintä tässä, eli ei saada nyt sitten Bluetoothia. Tää nyt on USB. Saisi ladatakin niistä, mutta tässä olisi niinku Bluetooth ja auksikin tässä olisi ja hands free. No hands free on ihan paska tuossa. Ei mitään, me sitten nyt tässä vaiheessa niin otetaan luutu käteen ja nopeasti luututahan ainakin niin kuin tärkeimmät kohdat ehdottomasti. Elikkä tämä tässä, tämä ala-alue, niin on niitä niin kuin aivan tärkeimpiä tässä niin kuin puimisessa. Vedetään nyt nopeaa vähän joka paikasta kuitenkin. Että kun kerran aloitetaan, niin ei myöskään tykkää hirvikärpäsistä. En tykkää minäkään. Torvi kiinni. Se tarviiko sen kokonaan olla, mutta ihan kokonaan.
No kun kerran aloitettiin, niin kuinka siinä välillä käsitellään. Tuosta. Laitetaan ihan tuota tien viertä nyt aluksi ja katsotaan kuinka pitkälle päästään ja sinne jätetään toisen kärviskä verkäs tuossa tulla tänne kanssa. Olisikö tässä korjannut nippusiteellä vähän tuota, kun tuo viito vähän näin menee. Tosiaan puitiin eilen ja kosteus oli semmonen 19, että 19-20. Nää ei ois niin hyvää kuin ne kaalle siitä edelliseltä puintivideolta jokirannasta. Että nyt on kyllä niin lämmintä, että nyt kyllä kuivaa jo päivässäkin paljon ja silviisii. Ihan iskevissii. Meinaa noita puhdistaa niitä. Meinaat se puhdistaa niitä viertopintoja, tai... Ai, ollaan valo. Muistakaa juoda. Vesi on kyllä parasta juomaa ja... Sitten jos oikein pitkää päivää tekee, niin laittakaa pikkasen sellainen prooti, pikkasen suolaa sinne veteen. Pikkasen saa suolaa siitä, niin auttaa kuulkaas jaksamaan moninkerroin enemmän. Saako sille? Joo. Niin, nehän lähtee itsestään sitten. Niin sä meinaat sen takia, että vai meinaat sä, että vähän jotain ruiskutusjälkeä sinne, et saa suoraksi vai? Ei, kun tietää vaan tien vielä. Joo, niin sen takia, että tietää, että koska se on täynnä. Täältä on vähän häjy mennä, sitten pitää katsoa vielä tuolta tien. Niin, joo. Mennä tien vielä. Joo. Tää on pikkasen kierroksia edes. On kyllä niin pirun kuuma, että... Harvoin sitä toivoa, että olisi ilmastointi. Suomessa sitä ei puineissa yleensä tarvi. Nyt on semmonen, että tää puhkuu. Monet nyt ollaan vielä kotopellolla, voi ottaa lisää vettä. Tää jatkossa sitten enemmän kuin tuon yhden pullon. Tuo menee aika nopea. Sen verran hikoaa, että sitä saa sitten olla. Tää on tosiaan 00 vuosimalle 2.4.12. jalan pöydälläkö tämä nyt oli. Isompi pöytä kuitenkin kuin vakio ja tuossa nappuskilikkuvissiin päällä, se jää helposti. Hälytysvalot siellä ei taas toimi, joku lyö aina mainiin ja lakkaa toimimasta. Ei ole selvyyttä, että mikä sen tekee, mutta tää on vähän häjy, kun me mennään näin päin. Tällä toisinpäin tuo. Ei mitään, laitetaan sitten tota tiputtahan kierrokset
puintikoneesta laitetaan täällä pyörimään. Ja sitten, tai sekin saisi vetää silleen hitaasti. Muistaakseni se on jopa pare, en ole nyt tuossa, niin kuin ei ole mitään täyttä pakkaa. Sitten lyödään kierroksia. Niitäkään ei tarvitse vetää silleen kerralla täysille, mutta niin, tai kerralla täysille joo, mutta silleen nopea. Mitä sitten? Niin, ja katsotaan, täällä on kelapyöriä. Niin, no se nyt on vähän, kun nyt ei ollut kuivaa, mutta puinnissa se pitäisi olla 1 100 toi puintikela. Ja 1 100 puintikela, nopeusmittari ei muuten toi. 1 100 puintikela ja 800 toi puhallin. Jalla on sieltä pöytä päälle. Ja no, tää kahva on tässä. Sitten tää pöydän korkeutta ja sitten on ton kerilehtien korkeutta. 2000 sarjan sammossa. Se on niin homma, näin pitää vähän varoa, ettei tuon reunat ole kiviä, että menee helpommin kuitenkin korkeampana. Niin tai se menee niinku maaseen. Eli se helppaa kummankin helposti maahan. Tässä ei ole mitään kallistuksia tällä pöydällä. Ja pitää vähän varovasti tehdä tämän. Ennen niin toisaalta vaikka vähän jäisi tuohon vasemmalle sitä varaa, kun se, että tuolla hajotetaan pian jotakin. No eipä tähän oikein mitään silleen voi hajota oikein huolella. Tämä pitää oikein kunnolla junttaa. Mutta ei nyt ole kiva jotain kiviä tuonne kolistella. Siellä on se kivikoulu ja se on kyllä hyvä keksitty olemassa ja näin. Sitten luultavasti tulossa jotain uudempia sampoja testiin, ehkä vanhempaa ja uudempaa komiaa, siitä ei ole vielä täyttä varmuutta vieläkään. Onko näitä niin tätäkin olisi suunniteltu varmaan 2 vuotta. Tämä on aina vähän tällainen haastava aika, että kun no, haastava aika, sanotaan näin. Kun niitä esittelykoneita on muutenkin ajoissa esitetty. Monilla merkeillä ei edes ole esittelykoneita. Terveisin kyselty on, että niinku Jontikasta on niinku pari ja nekin on semmoisella kiertueella. Ja tota, Klassista ei ole ollenkaan semmosia. Kase sieltä ei tota, ole yksi ja sekin on tehtaanoma, sille ei oikein sovi. Sille ei oikein sovi, Kasella nyt muutenkin on vaan isoja juukelin isoja ruppupuimoria. Ja tota, New Holland, mä en nyt oikein muista, ei niilläkään tain olla. Tain olla, että ne on siis, tai just se, että kun ne ei ole korkattuja, eli niillä pitää tulla, että ne on puimurissa on niin kova homma niin kuin kuitenkin puhdistaa se, niin kuin saada se niin kuin myyntikuntoon, että mä ei voi ottaa vaan testiin semmoista konetta, mikä on niin just sillä hetkellä myynnissä, että jos se meneekin myyntiin, niin siinä on muuten aika monen homma sitten, että saa äkkiä asiakkaalla niin puhdistaa. Reaktorihan on helppo, että ei tarvitse pestä, ja tai niin kuin, että siinä nyt ei oikein ole, kun se ihan perus peseminen käytännössä. Mä olisin voinut muuten puhdistaa nuo säiliön tota. Tässä on vähän lykkäs, että aletaan kirjallisen alalla. Tuo olisin voinut puhdistaa tuo säiliön lasit kaikki. Se on niinku 4 lasia käytännössä. Plus säiliön päällä olevat flexilasit, mitkä siihen on laitettu. Sen takia, että sinne tulisi valoa, kun se säiliön valo ei toimi. Joku johto, tai siis se johto. Ei, jostain just se ei yhdistä. Mutta pikku tommosia sähköongelmia tässä sampossa on. Tässä on, että ne on selvästi siis pahimmat ongelmat, mitä tässä on. Voidaan nyt rajaa semi sillä lailla, että niin pitkälle kuin päästään ja yritetään poikki. Poikki sitten siitä, että pitäisikö tämä video tehdä nyt tämä puintiosuus sillä lailla niin kuin vanhan kaavan kautta, ettei leikata sitä ollenkaan. Ainakin pyritään siihen. Ellei tässä on nyt jotain hirveää sääntöä yhtäkkiä, niin säädön hirveätä järkeä teille näyttää. Mun mielestä ei. Mutta tuolta on reunan näköisiä, että kaiken näköisesti saa tarkkailla sitä aika tiukaan kautta. Komiasti menoo ja tosi
ohjaa siitä huimuria, että niin joo, mun pitää muistaa vähän puhua pikkasen kovempaa täällä, mutta toivottavasti olette saaneet puheesta selvää. Mä pyrin editoimaan sen sillä lailla. Ja näin. Tiedätte vähän mihin mennään, ja tuossa ensi viikon maanantai tai keskiviikkoon mä oon pitäis koulutusta, niin silloin mä en luultavasti kuvaa yhtään mitään. Toki se koulutus on vaan niinku 8-15 vai 16 niinku näin, mutta säiliö maksuu vieläkin yllättävän paljon, että se on vielä mikään kiiru. No tosiaan, lämmintä meinaa olla, siis ilmastointi olisi kerran syksyssä, no ei harvana syksynä me oltaan sitä niin oikein kaivattu, mutta nyt on kyllä vähän semmonen, että en pistäis pahaksi. Korkeus on toi tommonen 15 senttiä. Avoin sen, mitä tuon näyttää oikeaa tästä mun pään korkeudelta. Päästään aika lailla tuohon mutkan kohtana vissiin. Hyvin osimoilleen siihen kohtana päästään. Sittenhän tässä on semmoista, tässä on posetta, tai se nyt on ollut jo pitkän aikaa nokkerilehtiala. Välillä on kylvetty lähemmän ja välillä kauemmas. Kun esim. Yli nostaa pöytää, nopeus nousee ja näin, se vuotaa jostain kytperäuliikkaöljyä siihen tuohon nopeus. Mikähän se nimi nyt ei käy onkaan. Joo, siellä täällä. Toki tässä pitää sitten muistaa, että pitää saada käytännössä päistekin. Mä voitan laittaa tuossa mutkan kohdassa viimeistään, joka tapauksessa tää poikkea. Sitten pääsee tonne ja sitten sinne kärrylle, niin kuin, että pitää olla pikkasen saada ekstra tilaa. Mieluusti ajaisin vähän pidemmälle, mutta tää on hyvä sillä lailla. Oho. Meidän pitää pistää tämä poikki.
tämän sivun sitten tuo. Toisaalta se oli vähän sellainen mutkainen ja noin, että se voi olla, että siinä oli tie. Näistä on, kun se jää sieltä. Mä voin kertoa sitten, vaikka Saksulla tullut tuon välillä kesken, se voi oikeasti olla. Meinaan, että tässä ei ole tämä Saksan kamera mikään parantunut. Helpointa hommaa missään nimessä, eikö enää
katsotte tätä, niin mä sanon niin, että me otetaan. Me otetaan ne. Niin. Se on aina kivempi näin. Näin niin sanoa ja mä uskon, että se on teillekin kivempi. No mä otan tuon tuon. No, mä otan nämä ja mä teen tätä, mä teen tätä ja mä teen tuota. Se on käytännössä niin. Katsotte siellä niin. Poikki pinoon menee noita jotain ruiskutusjälkiä ja
siinä traktorilla niitä siitä niitä vihreitä, että mentyruiskun jälkeen ei ne olla sitä harrastuksessa. Mutta aika monihan niin tekee, etenkin silloin voi olla ihan hyväkin tehdä, kun ne on niinku tylvetty niinku koko peltoa ilman että kylmäkoneet on ollut tuota ruiskumerkkoria, mutta näin muuten, niin en sitä vihreä en aivan kuullut maailma kuitenkaan ole. Ja ainakin meillä, niin kuitenkin vaikka oli tämäkin siinä liki 20 kosteus, niin ei ollut mennyt paljon kasemaan, kun joskushan kun niitä kuivaa, niin sehän menee paljon kasemaan. Nämä ei ollut kyllä mennyt, että... Mä oon tullut sen mestarin mutkittelemaan tästä hommaa, että sitä saa aivan suoraan. Mä jotenkin niinku... Se on vaan jäänyt tänne pääkoppaan ja pitää pikkasen koittaa aina käännellä ja rämpiä, ja sitten kun ennen. Takarenkaan liikkuu, kääntyy siellä kuitenkin, ne on niinku liian äkkipikaisia helpottimia liikkeen. Joku pitää muuten, mä oon tuossa noteerannut, niin joku pitää kerilehtiä aivan järkyttävän nopealla. Siis nehän suorastaan repii tuo kerilehden. Kerilehtien nopeushan pitää tulla ajonopeuteen mukaan otettu, että jos ajonopeus on kova, niin sitten kerilehtien pitää pyöriä yhtä nopeasti kuin ajonopeus on. Varmaan periaatteessa silleen ihan pikkasen nopeampaa, että vähän työntää, mutta siis yli vähän eroa siinä pitäisi olla ajonopeuteen nähden. Ja ajonopeus on hyvä ainakin meillä, niin siis sen takia on hyvä ajaa hiljempaa siis paremmin kuin. Vähemmän tulee satotaksia, kun ajaa hiljempaa. Eihän tässä niin sillä lailla kiirusta ole, eikä saakaan. Ei uinin kanssa ei oikein niin saa olla kiirus. Se on niinku, tää on nyt se niinku tämä niin viimeinen homma, että saadaan sato täältä otettua. Toisaalta sitten, jos totta kai on hirveet sateet kuvassa ja kunnan oikein tulee vesivaltaus, niin sanotusti, että puinti nukkuu siihen, tuo talvi ja näin, niin totta kai sitten voi vähän enemmän pitää kiirusta ja sitten tulee satotappio, mutta onko se sitten niin kuin, että se satotappio siinä ehkä siinä mielessä sitten aika pieni, kun muuten ne jäisi sinne aivan peltolla, niin se saa sieltä edes niin kuin jotain puikaa, että siinä mielessä totta kai ymmärrä ja näin. Valtti on valtti. Se on vaan niinku näin. Et pitää näin maahommissakin sillä lailla. Niin mä annan nyt vaan vinkkinä, että ilmaista vinkkiä olisi tarjolla. Jos tekin saatte sieltä antaa totta kai ilmaisia vinkkejä. Se siis, on tosi hyvä näin, että pystyy niinku vuorovaikuttamaan kanssamme. Ja niinku, mäkin tykkään katsoa muiden niinku kuintivideoita ja kaikkea, että mitenkä muut tekee hommia. Ja ylipäätänsä näitä muitakin, että mun mielestä tää YouTube, tää videohomma, tää on sillä lailla tosi hyvä. Ja tää on kiva, kun kukki on alkanut tekemään, eikä pelkästään sä minä. Kun alun perin oli tuo kuokka ja mudeksi. Näitä tekee tosi moni muukin. Mä nyt sanon, että tulee ilmaista shoutouttia monelle. Eli Crazy Antti, mikä on videolla tullut mainittua, Luttisaari, Arlantila. Siinä kolme kovaa ainakin jo heti niin kuin ensi alkuun. Sitten on monet pojat. Pojat tekevät kyllä hyvää matkua kanssa. Ja siellä oli siinä Elho 300 kunnostus. Ja sillä lailla näitä hyviä projekteja. Ja mitäs muita näin? Onhan kanaviahan on hirveen määrä. Ja mä nyt enää vaan kaikkea. Voi tuossa ensimmäiset, mitkä tuli mieleen. Eluiksi, Atuska. Aikaa kuin viimeksi kuvattu. Vähän melkein samat paikkaa ollaan kuitenkin. Sinne on iskä tuonut Scania, nämä kärryt on täynnä. Sitten siellä ne kaksi kärryä, niin ne on kummatti silleen semitäynnä. No, tämä tulo on nyt kyllä aivan täpösen täyteen, tämä kärry. Tuonne pedälle ei näitä voi enää edes laittaa. Ja täälläkin on kyllä aika täynnä. Laitetaan ne. Enää ei paljoa mene, mutta enää tuossa ei paljon oo. Tai no onhan tuossa vielä toisella puolella, mutta mä oon pistänyt sitä halakin, niin tällä puolella ei oo. Se on aika hyvä. Käydään nyt vähän vaikka katsomassa. Käyn vähän
vähän vaikka ei ihailemaan sitä. Se toki ei ole ehkä aivan keskellä. Että tota, se on vähän tännempänä toi sillä lailla kasa. Mutta tota, joo. Mistään kohtaa ei ihan tullut yli, mutta lähellä on tullut tuolla ja sitten tässä tuossa koko matkan melkein. Tota, sitten siellä säiliöhän ei enää kovin hulluna varmaan jäänyt. Se on jonkin verran. Että tota, tässä kohtaa ei ole tosiaan paljon, mutta sitten toi toinen puoli, niin kyllä tässä vielä ei varmaan tätä enempää tänään ehkä puhu, että en tiedä, mutta tota, tässä nyt tulee jo näistäkin aika paljon. Tää nyt vaan eka kertaa onkin tyhjää tuohon Scaniahan, niin on pitää, tai nyt jo jatkossa, niin täytyy muistaa sitten tuo asia, että tuo Scanian koppi on tosiaan korkeampi. Kuin tuota. Tämä puimurin tuo tyhjennystorvi. Mä en muista millä korkeudella tuo tyhjennys on, kun tuo ei ole matala malli. Eli tuo on tässä normimallinen tuo koppi. Tai en tiedä mikä on normimallinen, mutta meinaa vaan, että sinne ei pääse. Niin siellä tuolla tyhjennys. Eiköhän tuosta puhuta, että voitais puhuta tuohon päisteeseen. Mä huomaan, että tällä videolla aika paljon pituutta tässä tulee yli tunnin mittainen. No, tehän sen tiedät ennemmin kuin kiinni käytännössä, koska te näette tästä videosta kyllä. Ja mä en vielä nyt tiedä, että nauhoitushetkellä nauhoittaja minä ei tiedä, eikä kuvaaja minä ei tiedä, että minkä mittainen. Mä sanon sen, että tässä tulee yli tunnin spesiaali. Tästä väitteestä on jo lisätilanne, ja tää on tästä yksi kokonainen. Nyt on tällä lailla, ja sitten pakitellahan siihen Scanialle. Sillä lailla siihen pääseekin hyvin ja turvallisesti pakittamalla mennään on ne nuot. Niin vähän siinä ja siinä, että oltaan saatu tyhjättyä, että sen renkaat on ihan kasvustus siihen ja näin. Vedetään siihen näin vähän lisää tilaa. Siinä vähän lisää tilaa ja me ei tiedä saadaan mahtumaan näitä sitten nyt, että mistä käyty yli kuivaajalle kippaavat montuun, niin kyllä nämä saadaan tänään mahtumaan johonkin, mutta ja kaikkiaan nyt ei tässä sillä lailla mikään ultimaattinen kiiru kohtu vielä puida. No hätä. Muista varmaan tämä yksi kierros on täälläkin kierretty. Pistin poikki. Tää on neljä kierrosta, kun mä kierin. Ja sitten pistin poikki ja sitten on vetänyt sitä tuota toista puolta. Nyt tällä hetkellä voisi sanoa, että takapuolta, kun meidän takana olevan. Meillä on tuossa peilissä, että minne se Scania siellä on ja sen mukaan peruutellaan. No, peilien käyttäminen on tässä hommassa niin kuin se on. Pakko osata ja se on kyllä kieltämättä aika helppoa, mutta tuota niin se heti voi jotenkin osaa hahmottaa. Joo, ei otettu ensimmäinen tyhjö sitten Scaniaan, että näin siinä kohtaa, että heti tuohon välirautahan, mikä pitää niinku laitoja sillä lailla yhdessä, ettei pääse leviämään ja näin, ne nyt on vaan, ja sitten samalla totta kai, että niin tyhjänä kun pitää pressua, niin ei se pressu niin pääse sinne lerksahtamaan. Joo, eipä siellä paljon ollut, mutta tyhjättiin nyt kuitenkin. Mä menen pakilla, vedetään tuon nyt tuolta loppuun. Siinä nyt jää jonkin verran, mutta saadaan ne ehkä. Ei se pakilla. Saadaan ne. No, ei se mennyt. Mä ajattelen, että se jäi nyt vähän kyllä. Tai niin joo. Tehdä tällaista mukaan. Mennään kuvataan vielä siihen asti, että mennään tuonne. Ihan hyvä, että tuli tuo pakki mukaan. Muutenhan mä olin varmaan vetänyt tuon torven. Saas nähdä. Tuo on vähän haastava, kun tuo
on ihan hyvä muuten käyttää tuossa on näin kuivalla. Se on niinku ajettava kärry. Se on kätevä täällä pellolla. Ylipäätään tässä viljanajossa. Mutta tuo siihen justiin saman, kun se on noin korkea ja sitten näin. Niin se luo vähän haastetta, että meillä puikuri on liian pieni. Se on näin vaan. Se vaan niinku on näin. Ja en mä tiedä, ei siis kaikissa isommissa, ei se tyhjennys korkeat ole niin juukelin korkea. Muista kuinka korkea tuo on. Tuo katto tuossa, mutta olisiko... Mitähän se on? 4,5? En mä tiedä. Mitä se on, mutta onhan tuo korkea. Korkea se on nyt varmaan niinku normiasennus. Ei sanota vielä, että ei oo paskaa. Ei se tuolta oli kirjasti tuli vielä lähes, se ei riittää sitten ainakaan tällä puimurilla. Tällä puimurilla sitten se sai olla. Näin. Mennään vielä katsoa tilannetta, mikä on tuolla toisessa päässä tälle videolle ennen kuin lopetellaan. On tulossa luultavasti sitten. Mä en tiedä tuon tekon muuten puintivideon. No kyllä mä varmaan kauran puintistakin teen vielä erikseen. Tuo meille sitten testikin puimaria tai ei. Mutta voi olla, että tulee jopa kahtakin eri mallia, ei pakosti eri merkkiä. Voi olla tulossa, voi olla, että ei tuu yhtään. Ja voi olla, että tulee vaan yhdessä. Sen näkee sitten. Mutta kaikkea kivaa on tulossa ja ollaan löytyy jo muutenkin valmiiksi hyviä puintivideoita ja muistakaa myös muiden kanavat. Niitä tuossa ennemmin jo mainittiinkin niitä hyviä. Hyviä semmosia meikäläisiä suosittelemia kanavia, jotka pistää tilauksen heihin. Ja näin päin voi sitten. Ja voi käydä vähän katselemassa. Jos ajan kulua tarvitaan. Ja pikkasen lujempaa, kun tavaraa tuolla on niin paljon vähemmän. Ei nyt silti mitään ylilujaa, koska kerilehdekkiä näistä nyt tässäkin tapahtuu tuolla tolkaa säätelmää. Kaikki suhteen, niin ei näin nyt kannata alkaa sitten kiilimähän aivan liikaa. Tässä hetken aikaa saikin kaikki otettua. Taikka tässä Johanain kohtaa tuossa muun muassa, että jäi pikkusia haukia tossa jossain vaiheessa, niin napotahan niitä siinä. Yksi on tuossa, oliko tässä jossain kohtaa lisää, mutta ei näin pahasti ollutkaan niitä täältä löydy. Ei paljon, mä vaan ajoin vähän yli täydellä pöydällä, niin ei ihan saanut kaikkea. Tää tuolla leviämpi pöytä, kun nuo on käynyt. Tää on tullut siihen tulokseen. Isompaa puimuria alle. Joo, ei paljon rapistu, kun tavaraa tuloa niin vähän. Se tuo ääni muuttuu kanssa aika lailla. Tuohan ääneen vaikuttaa myös, mikä niinku kuinka kuivaa se tavaraa. Siihen vaikuttaa muuten moni tekijä tuohon. Sitten sinne näkee aika hyvin ilon mittaamisenkin, että minkä kosteustaso niin sanotusti. Ja sitten kun se on alle 15, se kosteus, se on tosi semmoista kärryilläkin oikein leviälle. Ja sitten kun näin, kun se on vähän värjempää, niin se enemmän jää siihen niin kuin pyramidimuotoon. Ei ole niin leviä se kasa, mikä siitä sitten niin kuin tuloo. Ne on nyt sitten tämä just, kuinka se pölisee tässä pöydällä, kuinka se pölisee nuo oljet ja just tuo rapina sekin. Toki siihen vaikuttaa aika monikin tuohon rapinaan, että toki saatu määrä ja kaikki vaikuttaa tuohon rapinaan, mutta kyllä siitä osa on silleen kuulla vähän sitä, mikään käynti kosteus voi olla. Ainakin näin kun on alkanut päässyt tottumaan, että minkälainen se äänikäytännössä ja nämä kaikki, niin minkälainen se pitäisi olla silloin, kun se on optimia se tavaran kosteus. Sehän olisi se 13, hän olisi semmoinen, että ei sitä tarvitse kuivata ollenkaan, että totta kai sitä voi pyöräyttää puhdistamista varten ja näin.
hyvä siihen, että mitä tuli, kyllä sitä tuli. Tosiaan aluksi ensimmäisellä puineella se tuli semmoista viitalla. Siellä paljon siellä, ei se säilö kovin paljon voi olla, että ollaan niin paljon vajalla pöydällä, että kyllä niin tämä saa helposti. Ja sitten varmaan tulee aika hyvin täyteenkin tuo vettori. 90 vettoa, kun ne nyt oli. Minähän ensi videossa nähdäänkään. Moikka, moi, moi, moi.